ja hehkeän aurinkoista perjantaita teille ja suoraan lähetykseen tultiin. Tervetuloa. Tänään meillä on teema, joka on puhuttanut Suomea nyt runsaan vuoden. Se on erityisen, sanotaan, vilkas tai sitä harrastetaan paljon täällä pääkaupunkiseudulla, mutta ei tarvitse mennä kovinkaan suureen kirkonkylään ja sen keskellut paikkaan, kun oven avaa, mitä siellä onkaan, striptiisiä. Tänään puhumme ravintoloista, seksiravintoloista ja vastaavista. Tämän alan ehdoton kuningas, häntä sanotaankin jo pornokuninkaaksi, on helsinkiläisen Kings Kakadun omistaja Tom Sjöberg. Tervetuloa. Kiitos. Se on vähän niin kuin jenkkimallinen ilmaisu, että on pornokuningas. Niin, se vähän on. Miksi sinä lähdit tälle alalle? Miksi teet tätä työtä? Siis seksialalle. Niin, seksialalle, joo. Se oli sattuma ja mä oon kertonut monta kertaa sitä, että jätepaperi tuli Ruotsista ja niiden sekka oli sitten näitä ruotsalaisia siihen aikaan niitä seksilehtiä. Se lähti ihan niin kuin tästä. Sitä kautta myyt, mutta sitten ihan tälle ravintolabisnekseen, miten se joo, me lähdettiin aika myöhään siihen ravintolabisnekseen. Oli tullut jo oikeastaan, oli pari 30 Suomessa niitä paikkoja, mutta meidän idea oli se, että meillä ei varsinaisesti seksi ravintola, että me haluttiin vähän sellainen niin kuin kabarettyynä, missä on seksi ja huumori. Että se poikkeisi vähän näistä muista. Ja se poikkeaa vieläkin. Tietysti sitä voi yksityiselämän perusteella sanoa, että mikä on seksin tai erotiikan ja huumorin yhdistelmä, mutta sitten ravintolassa ja seksiravintolassa, niin miten seksi ja huumori yhdistetään? No se on ohjelmasta. Riippuu tietysti, kun ohjelma, jos on sellainen tyhjä striptistanssi, että tyttö tulee riisuun vai siinä ei ole mitään muuta, mutta löytyy koreografia, niin kuin englantilaiset on kehittänyt aika paljon, missä on pieni juoni ja vaatetus ja kaikki tällainen, että se on niin kuin visuaalisesti valot, kaikki tämä rakentaa sen vähän sinun perusjuoni, että se ei ole niin kuin ihan suoraan vaan mennä sisään ja vaatet vekset sitten taas ulos. Nämä meidän ohjelmat perustuu kaikki sellaisen pieneen juoneen. Mille ravintola-asiakkaat näissä nauravat näille sille huumorille, mille? Me ollaan onnistuttu kyllä sillä tavalla ihan rehellisesti sanottu, että meillä on ihan tavallisia ihmisiä. Tavallisia naisia käy meille ja tavallisia johtajia. Ja mä luulisin, että nämä poikkeavat meidän asiakaskunta aika paljon näistä muista. Tai mä tiedän, että se on. Tarkoitatko niin, että teidän asiakaskunta poikkeaa yleensä ravintola-asiakkaista? Ei ravintola-asiakkaista, niin kuin seksibari. Asiakkaista. Ai niin, että sulla on vähän erityyppistä. Onko sulla niinku tämmönen niinku seksin korkeakoulu tää ravintola verrattuna muihin, vai no, mitä sä tarkoitat? Se olisi kiva, jos se olisi niin, mutta en mä niinku ajatellut sitä asiaa näin, kun sä ilmasit sen. Mutta tää tavallinen pornobuumi on minun käsityksen menossa jo ohi. Ihan kaikille. Eli videoalalla se on ollut kuollut jo monta vuotta. Ja nyt nämä seksibaarit, tavalliset seksibaarit, kun tullut, ne oli jo menossa alaspäin, kun me lähdettiin mukaan. Me lähdettiin niin, me ollaan 10 kuukautta vasta toimittu. Et meillä oli pakko keksiä niin kuin joku idea siinä. Ja se idea on niin kuin kabare, show, seksi, kaikki tämä niin kuin pakettina yhdessä. Ja se... Okay, keskeytä sut heilauttamalla kättä. Tähän vielä, kun on ollut niin voimakas tämä pornobuumi, että se on vähän niin kuin joka savuun mennyt tässä Suomen maassa, niin miksi mielestä se buumi on ohi? No, ihmiset kyllästyy kaikki. Nehän kyllästyy, kun joka päivä isot otsikot tästä. Ei kukaan jaksa lukea sitä. Se on ihan sama niin kuin poliitikot lupaa työtä suomalaisille. Eihän kukaan usko niinkään. Niin tämä on ihan sama tässä. Siinä on nyt nämä poliitikot tehneet tästä seksihommasta sellainen keppihevonen, joka yrittää kerää ääniä. Niin. Keppihevonen aika kuvaava ilmaisu. Ne kerää ääniä nyt tällä näin. Mutta mun mielestä, kun olisi hiljaa vaan antaisi mennä, niin nämä kuolee itsestään pois. Mites kun sä sanoit, että sinun ravintoloissasi tai tässä ravintolassa on nimenomaan tätä huumoria ja seksiä, niin mille nauravat miehet ja mille naiset? Ihan samalla asialla. Meillä on 3 miestrippari ja naiset nauraa aivan samalla. Onko se niin onnettomia, että niille pitää nauraa? No ei, mutta siis hauskaa. Eli meillä on nyt kaikenlaisia ippuja. Tässä menisi tunti, jos mä kertoisin kaikesta, mutta mä suosittelen, että tulkaa katsomaan. No, tämä nyt ei ole kuitenkaan, vaikka tämä on mainostelevisio, niin tämä välttämättä ole semmoinen paikka, jossa mainostetaan. Millaisia ominaisuuksia sinun mielestäsi pitää olla sitten seksiravintolan pitäjällä? Esimerkiksi sulla itselläsi. No, mulla on kyllä vaikea sanoa niin kuin itsestä tässä, että en mä mitä alkaa kehua. Mitähän sun itsesi tietää? Mä tiedän, mutta en mä nyt itse kehua tästä telkkarista. No ei se tarvitse kehua, sä voit niin kuin analysoida. No kyllä, se on ihan niin kuin kaikissa bisneksissä. Sun pitää olla rehellinen ja hoitaa kaikilla alaisille palkat.
ja pitää kuria. Järjestystä, joo. Sä olet sanonut jossain haastattelussa, että tämä on semmoinen ala, että tällä ei rikastu. Onko se niin, että sinä teet vaan niin kuin alan harrastuksesta ja pyyteettömästi mielenkiinnolla tällä työtä? Tällä hetkellä tässä alassa ei rikastu. Mutta ennen, mä en puhu mitään, mitä ennen on tehnyt. Mutta nyt tällä hetkellä tilanne on Suomessa niin huono, että ihmisellä kerta kaikkiaan ei ole sellaisia rahoja, että tulee isoja kassoja. Juuri tuosta alan harrastuksesta vielä Tom sun kohdalla, niin sähän näet työssäsi koko ajan lähinnä sukkanauhoihin puettuja kauniita tyttöjä. Kyllä. Tai vähemmän kauniita, vähän repsahtaneita ja ei repsahtaneita ja isotissisiä ja pienitissisiä. Miten se vaikuttaa sinun itseesi? No siihen tulee kyllä jollain tavalla immuunniksi. Ihan niin kuin aikoinaan, kun tehtiin sitten seksilehtikauppa, niin en lopussa enää jaksanut katsoa niitä. Ja samaa se on tuossakin alalla, että kyllä se niin kuin on jo. Se on niin kuin arkipäivä, ei se sillä tavalla sykäde. No tekeekö se sitten ihmistä sellaisen, että sinäkin olet naimisissa hyvin kauniin virolaisen tytön kanssa, että se on niin kuin tämmöinen platoninen tämä ihmissuhde, että sua ei niin kuin tämä alan rikkaus sillä tavalla kiinnosta, kun olet katsellut sitä niin paljon? Siis kotona platoninen suhde. Niin. Se voi olla tällä hetkellä, se voi olla vähän platoni, kun joutuu olla töissä vuorokauden ympäri, että pärjää, niin sitä tulee oltu vähän kotona, että se on kyllä, kärsii kyllä se kotielämä sillä tavalla, mutta toivottavasti nyt ei ole kaikki mennyt kuitenkaan. Se on kun kuuntelee, niin susta tulee tämmöisen vähän surullisen hahmon ritarin kuva, että tässä nyt sen takia, että suomalaiset miehet tarvitsevat tätä, niin minä uhraan, vaikka siitä ei palkkaa niin paljon saa. Mutta arva kaksi kertaa, uskoko sua? Joo, sulla on pakko uskoa, kun se on totta ihan väkisin. Pistoli en mä näe missään, kun ihmiset tulee sisään, ne tulee vapaaehtoisesti sinne. Sitten semmoinen asia sanotaan monta kertaa, mä olen näistä lehtihaastatteluista lukenut, että seksiravintolan pitäjät sanoo, että se on yksi keino lievittää yksinäisyyttä. Ja sitten niin kuin maalaisilla ajateltuna, niin miten se yksinäisyys siitä nyt lievittyy, jos miehellä seisoo? Niin, mutta pitää nyt, siis jollain tavalla ihmiset hakeutuu johonkin, on se sitten tavallisin pubi, tanssiravintola tai sitten tällaisen. Meitä on niin erilaisia. En minä pysty sanoa, kuka haluaa mennä seksikapakkaan, eikä kukaan muukaan tässä maassa voi ohjaa niitä. Eli se on mun mielestä se holhousmentaliteetti, kun nyt ollaan taas hakemassa esille valtion kanssa, että ruvetaan kieltä, niin se on väärä. Kyllä pitäisi ihmiset itse saada, jos ne haluaa mennä seksibaariin, menkö, jos ne ei halua mennä, menkö muu. Se on vapaa, se lukee selvästi ulkopuolella, mitä sisällä on. Mulla ei ole mitään kantaa siihen, että mä en sano missään tapauksessa, niitä ei saisi olla, mutta sitä mä ihmettelen, kun jonkin verran maailmaa nähneenä, niin kuin naamassa näkyy 4/6 muijana, että mikä tätä suomalaista miestä vaivaa, että itse tyydytyksellä on tehty miljoonien bisnes. Mikä sitä vaivaa, onko psykologi? Ei se vaan suomalaista miestä, kyllä se on koko maailma täysin sama. Kyllä mäkin olen vähän nähnyt maailman, niin kuin sinäkin, mä olen 48-vuotias. Mutta mikä pointti siinä on? Niin, en tiedä mitä siinä on. Siinä on jollain tavalla niin kuin firmatkin, kun ne tuo asiakkaat, ne haluaa mennä tällaiseen paikkaan näyttää, että meillä on tällaista. Et tässä nyt ehkä tällä hetkellä Suomessa on tullut vähän sitä, että suomalaiset liikeyritysjohtajat haluaa myös näyttää, että nyt me ollaan myös menossa Eurooppaan ja meilläkin on kansainvälistä touhua. Aika pitkään näinkin ja sitten mennään ja tullaan joukolla ja sitten nauretaan ja juodaan vähän siinä. Mutta sanopas mulle nyt, mä en tiedä niin kuin missä raja kulkee, kun olemme televisiossa, mutta yritän hillitä kieleni. Mikä niin kuin on se, onko se niin kuin kansainvälistä touhua, että tyttö strippari istuu pöydällä ja laskeutuu kohti pöydän sitä pintaa ja siinä olisi sunkaan kynttilä, vaan joku samanmuotoinen ja sitten siellä on niin kuin äijät rivissä? Ei meillä ole sellaista touhua. Meillä, mä en osaa sanoa, missä tämä tapahtuu. Helsingissä tällaista on tämmöisiäkin paikkoja. Voi olla joo, mutta meillä on nimittäin kuitenkin, meidän tyyli on se, että jos sä tulet esimerkiksi meille, niin sä et näe mitään sitä, mitä et sä haluu. Niillä on, ne jättää jonkun verran päälle, kun strippaa, ja ne strippaa kaikki. Sitten on se private strip eriksen, että ne joutuu mennä sitten sellaisiin koppeihin, ja sitten ne saa sieltä. Joo, mä tarkoitan yleensä tällä alalla siis, että kun se kuitenkin tietyllä tavalla hirveän roisia. Jos ajatellaan sitä, kun sä puhuit näistä privaattikopeista tai näistä yksityistanssipaikoista, niin en mä nyt oikein ymmärrä, mikä vitsi siinäkään on, että kun itätyttö vilauttaa pimppiä ja sitten suomalainen mies siinä masturboi, niin kumpi se on se hyväksikäyttäjä siinä? Niin mä tiedän, miten se olisi toisinpäin, että noin nainen istuu sekopissa ja mies trippaa. Silläkin tämä, kuka ei paheksu sitä. Ei ole missään ollut vielä, että se olisi kieltä. Mutta sitten on kai niin vähän, että minäkään olen arvannut, että sinulla on semmoista, että olisi ihan tukkaputkella tullut. Joka päivä tapahtuu meille. Mies strippari strippaa samalla tavalla kuin tytötkin siellä.
Onko sinulla koskaan tullut mieleen tuon bisneksen teon keskellä ja todella niin kuin, mä en ole mikään feministi tai jonkun kaikki kunnia Martta-yhdistykselle jäsen, mutta onko tullut mieleen se esineellistäminen, koska mä tiedän, että kaikki tekee vapaaehtoista, jotka lähtee siihen, mutta on se nyt jumalatonta esineellistämistä, että niin kuin sen kropan ja seksuaalisen halun herättämisen, on niin kuin se työ. Se on aika esineellistämistä sen ihmisen. Kyllä se varmasti totta on, mitä sä sanot, mutta mä en osaa vastata tuohon. Kyllä mä nyt valtavasti itse tänään esinyt siellä ja laulan rock'n'rolli. Älä nyt käydä mihinkään rock'n'rolliin, tehdään rockista, kun on ihan eri ohjelma. Ja tää ei ole, ymmärrätkö, mun mielestäni se ei ole mikään moraliteetti tämä asia, vaan se on analyysin paikka, että mikä tekee ihmiselle niin hirveän voimakkaan halun päästä lähelle edes tuntemuksissaan toista ihmistä, että se lähtee katsomaan semmoista näytöstä ja ottaa siitä ne tunnelmat. Se on, mä en osaa tuohon vastata, mutta onhan tässä myös se, että ne ihmiset, kun tekee tätä ja riisuu, niilläkin on jonkunlainen tarve näyttää itse. Mä muistan jo 20 vuotta sitten, ja tämä on totta, yksi äiti soitti mulle, kun olisi ainakaan seksiliikit, ja kysyi, että jos hänen tyttö pääsee alastokuviin, se tarjosi omaa tyttöä, tyttö oli kiinnostunut. Niin joku sellainen vieti määrätys ihmisessä on, en mä tiedä, minussa ei ole sillä tavalla, että mä halusin rupea riisoa näyttää, että monella on vaan näköjään tällainen. Ja sitten on taas vastapuoli se, kun haluaa nähdä tätä, että niitä on, se on niin, meitä on 2,5 miljoonaa ihmistä, vaan paljon tässä maapallossa taitaa olla enemmänkin jo tällä hetkellä. Meitä on kaikilla oma se vietti, se on vaikea sanoa ja hakea sitä. Ja mä tiedän sen, että sä olet pyrkinyt tämmöiseen korkeatasoiseen paikkaan. Mutta sitten kaikki nämä lieveilmiöt, täällä leukatiukkana kyselee, mutta todella kaikki nämä lieveilmiöt. Että mikä sulla on raja? Pystytkö tsekkaamaan esimerkiksi sen, että se ei niin kuin asiakkaan ja mimmin ei mene pitemmälle se kuvio, eli siitä tulee sukupuoliyhdyntä ja sitten siitä otetaan eri rahaa? Kyllä me tsekataan siitä, ja tämän 10 kuukauden aikana niin yksi tyttö ollaan jouduttu erottamaan. Ja se oli, ei päässyt vielä tapahtumaan, mutta se oli tekemässä sopimusta yhden asiakkaan kanssa. Ja sattumat saatiin se tietää erotettu. Kyllähän tietysti tämä riski on, mutta kyllä meillä aika tiukka kontrolli on. Että tytöt illalla menee suoraan motelliin, menee ne asuu ja viedään niitä ja tällä tavalla. Että ainahan voi tapahtua mitä vaan mitä. Eihän nyt ihan 100% kuka voi valvoa ja kuka pystyy sanoa, jos jossain valintamyymälän kanssa tekee samat temput työaikana ja tekee kontaktia ja työnäjän jälkeen tapaa. Että tällainen aina, mutta se on kyllä minimaalinen pieni mahdollisuus meillä. Entä sitten tämä aika suuri asia, josta nyt on puhuttu paljon, eli kun on näitä itätyttöjä, on sekä Virosta että sitten on Venäjältä, ja puhutaan hyvin voimakkaasti tästä Venäjän mafiasta ja sen niin kuin soluttautumisesta. Sinä tiedät varmaan siitä asiasta. Kyllä mä sen tiedän jo, että se pitäisi jo tulla rajalla rupea tutkii sieltä lähtö, sieltähän ne tulee läpi ja niitä varmasti on täällä kyllä, mutta meillä ei ole niitä. Mutta olen kuullut tarinoita ja on kuullut myös venäläiset tytöt kertoneet, että kyllä se varmasti pitää aika pitkällä paikkansa. Et mä ihmettelen oikein, että poliisi niin löysästi vielä jollain tavalla ottaa siihen, mutta ehkä ne seuraa sitten tutkii, mitä me ei tiedä, niin on kaikenlaisia atariryhmiä, että seuraa ihmisiä, mutta se rajallahan se pitäisi olla, että ei päästä niitä ihmisiä sitten tänne, mutta sekin tietysti on vaikea toteuttaa sitten, mä en tiedä. Sieltähän ne ongelmat tulee. Eli näin, Tom. Ja. Kiitos sinulle. Kiitos. Ja mitä tuollaista bisneksestä sanoisi, mä en sano mitään, kiitos. Hän oli Tom Sjöberg, eli suomalaisen seksiravintolan pitäjä. Siinä oli Tomin kootut selitykset ja maanantaina jatketaan niitä kello 16. Silloin täällä Hermosessa on vieraana viime aikojen syntymäpäivän sankari Satu Tiivola. Me emme nyt puhu Haiko Kartanosta, emmekä puhu bisneksestä. Me puhumme ulkoisesta ja sisäisestä kauneudesta tämän 70-vuotiaan, voisi sanoa, pikkutytön kanssa. Hyvää viikonloppua. Hei!